Matkustajat bussissa. Kuvittele itsesi bussin kuljettajaksi. Ajat eteenpäin tiellä, jonka nimi on minun elämäni. Ohjaat bussia pitkin sitä reittiä, jonka tiedät itsellesi tärkeäksi. Tehtäväsi on pitää bussi oikeassa suunnassa. Tämä suunta on arvojesi suunta. Tie kohti tärkeää. Tiellä on monia risteyksiä ja tienhaaroja, ja siksi on tärkeää pitää huomio siinä, mihin ajat, että pysyt oikeassa suunnassa. Matkan varrelta bussin kyytiin tulee matkustajia. Ne edustavat omia ajatuksiasi ja kaikkea sitä, minkä kanssa olet elämäsi aikana kamppailut, ahdistusta, pelkoa, häpeää tai epävarmuutta. Yhdessä matkustajat pitävät välillä melkoista meteliä bussissa. Matkustajat kyseenalaistavat valitsemasi suunnan. Ne haluavat pysäyttää bussin tai että kääntyisit toiseen suuntaan. Jotkut matkustajat ovat suorastaan töykeitä. Ne väittävät sinun olevan todella surkea kuski. Ja ne laativat sinulle ennusteita kaikista mahdollisista uhista ja vaaroista, joita joudut kohtaamaan. Ei se kuitenkaan onnistu, turha yrittää, ne huutavat. Tai et selviä siitä, oletpa surkea. Kuskina saatat ryhtyä väittelemään matkustajien kanssa ja haluat osoittaa, että ne ovat väärässä. Huomiosi kääntyy pois tiestä kohti matkustajia. Siinä piilee riski, että saatat ajaa ohi tärkeästä risteyksestä, kun yrität niin kiivaasti hiljentää matkustajia. Saatat myös päätyä sivutielle, joka viekin aivan muualle kuin mihin alun perin halusit. Voit toki myös yrittää poistaa matkustajia bussista. Silloin joudut nousemaan kuskin paikalta ja matkanteko keskeytyy. Ja vaikka onnistuisitkin heittämään jonkun matkustajan ulos bussista, niin se odottaa seuraavalla pysäkillä ja hyppää takaisin kyytiin. Ja mikä pahinta, samaan aikaan kun kamppailet matkustajien kanssa, niin bussi seisoo paikalla. Voit yrittää myös neuvotella matkustajien kanssa sopimuksen. Lupaat ajaa sinne, mihin ne haluavat, jos ne puolestaan lupaavat olla hiljaa. Niinpä saatat kääntyä vasemmalle, vaikka oma arvonavigaattorisi näyttäisikin oikealle. Matkustajat vaikenevat hetkeksi ja ovat tyytyväisiä, mutta oletko sinä? Jos se suunta, jonka olet asettanut navigaattoriin, on sinulle todella tärkeä, niin et voi käydä kauppaa siitä matkustajien kanssa. Parasta, mitä voit tehdä, on varmistaa, että bussi kulkee oikeaan suuntaan kohti tärkeää. Tiedät sisimmässäsi, että et halua matkustajien päättävän puolestasi, mihin suuntaan kuljet. Epämiellyttävät matkustajat ovat yhä mukana bussissa, mutta oletko halukas pitämään valitsemasi suunnan ja kuljettamaan mukanasi kaikkia niitä matkustajia, joita bussiin astuu, olivatpa ne millaisia tahansa? Tämä on tärkein kysymys, jonka oma elämäsi ja se, mistä eniten välität, sinulta kysyy. Tätä on olla ihminen. Meillä kaikilla on omat matkustajamme mukana matkallamme. Ja ne matkustajat edustavat historiaamme. Ja sen kanssa meidän on tehtävä matkaa. Matkustajien valta piilee siinä, että ne osaavat usein hyvin hienovaraisesti taivutella kuljettajan toimimaan oman tahtonsa mukaan. Emme läheskään aina edes huomaa niiden vaikutusvaltaa valintoihimme. On tärkeää ymmärtää, että vaikka matkustajilla on ruma ja pelottava ääni,
jolla ne uhkailevat, niin ne eivät oikeasti voi kuitenkaan vahingoittaa kuljettajaa. Sen sijaan, että kohtelisit näitä matkustajia vihamielisesti, mieti, voisitko tehdä sovinnon niiden kanssa ja samalla itsesi kanssa. Silloin oma elämänbussisi olisi helpompi ohjata. Entä mitä omat kokemuksesi kertovat sinulle kaikesta tästä? Mihin haluat elämääsi ohjata? Ja millä tavalla reagoit matkustajiisi?